päästä satamalle tai vai mitä te teette kuikkia? Pyritään pääseen korkealle ja tuhoon vihollinen. Asia kunnossa. Nyt kuuluu tuo South-Eastin satamassa. Hirveä rätkä. Jes, meikäläisellä on 1. Jes, näin vähän ajattelin. Kotka päästä noihin Golf 7, Golf 10 asemia. Katso, jos saisiko siellä pitää silmää sinne. Siis kattokaa, että saako siellä pitää silmää, mulla ei mitään hajuu. Jos te saitte tuliasemat sinne F5 ja F6, niin voitaisiko ottaa F1 ja koukata niiden selustaa. Jees, nyt tulee vähän suunnitelmien muutoksia. Tuleeko vihollinen sieltä sataman east-south puolelta? Tosta E3 suunnalta. Siinä lähti saunatyön. Jep. Vittu, voiko se normaalilla? Vittu mua jännitti. Mitä, onko syke korkealla? Itteellä on vaikka vittu mä edes nousuu tikkaita. Vittu Se kaikista parasta. Suunnitelma on tulossa muutoksia sitten box.